Poliisin työn viehätys on sen vaihtelevuudessa. Jokainen juttu on omanlaisensa. Aina ei homma ole herkkua. Tämä tapaus oli yksi urani sikamaisimmista. Heikkilä? Vermasto täällä. Vermasto, terve. No mikä saa itse ylikomisario soittamaan vaatimattomalle alaisellesi? Oletko koskaan, Heikkilä, kuullut nimeä Rehuketju? Rehuketju? No en. Luulen, että kysymyksessä on uusi huumeliiga. Joissain piireissähän rehu on hassista. Olen muuten henkilökohtaisesti luvannut ministerille, että tämä juttu selvitetään perin pohjin. Onko selvä, Heikkilä? No? Mitäs tästä rehuketjusta sitten tiedetään? Toistaiseksi vain tuo nimi. Se on muuten sinun hommiasi ottaa lopusta selvää. Toimintaa. Välini ylikomissaario Vermaston kanssa eivät olleet kaikkein lämpimimmät. Oikeanlaisten suhteittensa ansiosta mies oli vienyt ylikomissaarion viran nenäni edestä. No, aloitin tutkimukset apulaiseni etsivä virran kanssa. Vietimme tuntikausia arkistoja penkoin. Turhaan. Kukaan ei tuntunut kuulleenkaan mistään rehuketjusta. Suu puhtaaksi. Mitä tiedät rehuketjusta? En mä tiedä mitään. Mistä sinä hankit rehusi? Vaikka maatalouskaupasta. Komisario, jospa se maatalouskauppa sittenkin on johtolanka. Hetki on alkuviikosta. Pystytkö hoitamaan toimituksen vielä tällä viikolla? Kyllähän se järjestyy. Otatko powerherkkua kanssa? No, pistä täyslastikokeeksi. Alkaa polttaa. Seurataan tuota miestä. Ylös! No niin, peli on pelattu. Rehuketju on paljastunut. Kertokaa kaikki, mitä tiedätte rehuketjusta. Väkistäkää ulos vaan! No, rehuketju tarkoittaa meillä ainakin sitä, että emakolla annetaan mamiherkkoja portaille. Isännän jatkaessa asiat alkoivat hahmottua. Ketju alkaa emakosta, jolle annetaan tunnutus- ja imetysaikana mamiherkkua. Porsaat taas syövät ensin babyherkkua ja sitten porsasherkkua. Rehuketjussa on siis loppujen lopuksi kysymys tuottavuudesta. Tapaus näyttää loppuun käsitellyltä. Mennään virtaan. Vermasto. Herra ylikomissaario, minulla on omat epäilykseni tästä rehuketjujutusta. Minusta tutkimuksia ei kannata jatkaa. Kuule, Heikkilä, kuka
kukaan ei ole kiinnostunut sinun aavistuksestasi. Asia selvitetään perusteellisesti, tuli mitä tuli. Ja niin kuin tiedät, ministeri odottaa tuloksia, joten toimintaa Heikkilä. Tutkimukset jatkuvat. Mennään Virta. Asian eli valmentimen täyttöön. Sitä ennen kuitenkin rehu lisätään sekoittajassa nesteet sekä höyry. Rehun lämpötila nostetaan noin 70 asteeseen. Valmentimessa rehu muhii puoli tuntia siirtyen tasolta toiselle. Mitäs tämä expanderi sitten tässä tekee? No expanderissa korkeassa paineessa ja lämpötilassa rehun tärkkelys kypsyy ja siitä tulee paremmin maittavaa ja helpompaa energiaa, parempaa energiaa. Herra ministeri, tapaus on nyt selvitetty. Uskoisin, että huumeliiga sai tässä melkoisen suoneniskun. Kiitoksia, herra ministeri. Kyllähän tässä on töitä paiskittu. Kyllä se varmaan järjestyy. Alaiseni Heikkilä voisi pitää pienen luennon asiasta. Herra ministeri, olen ylikomissario Vermaston käskystä tutustunut tähän niin sanottuun rehuketjuun. Tämähän on rehua, komissario Heikkilä. Niin on, mutta ei mitä tahansa rehua näkään. Tosiasiahan on se, kun olisitpas nähnyt Vermaston ilmeen, kun hänelle lopulta selvisi, ettei rehuketjussa ole kyse huumeista, vaan raisiorehuista. Ja porsastuotannon tehokkuudesta. Vermasto muuten siirrettiin maatalousministeriöön. Sikamaista, komisario Heikkilä. Sikamaistapa hyvinkin. Missä se viipyy? Joko sitä tulee? No nyt tulee Suomen maittavinta mellikivennäistä. Ja mellissä on kaikki. Kyllä melli maittaa. Komisario, sain juuri puhelinsoiton. Närväsen tilalta on kulunut ammuntaa. No onko hälytyspartio lähtenyt liikkeelle? Siinä se ongelma onkin, kun miehiä ei riitä. Mitä tehdään, komisario? Lähdetään itse. Virta, mene sinne takavesta, minä otan etuoven. Olkaa varovainen, komisario. Heikkilä. Vermaston maatalousministeriöstä terve.
Ammuitko takaisin? Sinäkö se meidät tänne huijasit? Kuule, kohta ammutaan ja kovilla. Älä nyt hikeny, Heikkilä. Mulla on sulle oikein kunnon tutkimuspyyntö. Närväsen tilalta on nimittäin viime vuoden aikana saatu käsittämättömiä maidontuotantolukuja. Otappa sinä sitä selvää, mitä siellä oikein on tapahtunut, kun kerran olet siellä paikalla. Hei vaan. Lehmät näyttävät hyvin hoidetuilta. Karva kiiltää. Tilat ovat puhtaat ja nykyaikaiset. Eläinten katse vaikuttaa yllättävän älykkäältä. Vuosituotto 15 000 litraa. Onko se paljon vai vähän, komisario? Mitä? 15 000 litraa yhdestä lehmästäkö? Ei voi olla totta. Ja keskituotos on noussut viimeisen vuoden aikana yli 2000 litraa lehmää kohden. Tätä pitää tutkia lähemmin. Komisario, voisiko ruokinnalla olla vaikutusta maidontuotantoon? No totta Mooses sillä on, miten niin? Täällä on jotain säkkejä. Minulla on nälkä. Mennään syömään. Ruokailtuamme jatkoimme tutkimuksiamme. Ajoimme kylän maatalouskauppaan ja haastattelimme kauppiasta. Mies kertoi maidon tuotannon riippuvan monesta tekijästä. Yksi oli lehmän yleinen hyvinvointi, eli lehmiä tuli hoitaa huolellisesti. Se puoli Närväsen tilalla oli kunnossa. Entä ruokinnan vaikutus? Saimme tietää, että Närväsen isäntä oli jo toista vuotta antanut lehmillensä raision rehuja. Jäljet johtavat rehutehtaalle, rakas Watson. Rehun lämpötila nostetaan noin 70 asteeseen. Valmetimessa rehu muhii puoli tuntia siirtyen tasolta toiselle. Sen jälkeen rehu menee normaaliin rakestuskoneeseen, jossa se pelletöidään. Siitä tulee raetta, 5 millin raetta normaalisti. Ja sen jälkeen tuote, joka meillä on ollut ehkä kostea, se kuivatetaan ja sen jälkeen se jäähdytetään, koska se on vielä lämmin. Sen jälkeen tuote on valmis mureistukseen, jos on mureinen rehu kysymyksessä, mutta me ohitamme mureistuksen, jos on rakennerehu kysymyksessä. Tuote seulotaan vielä kerran, punnitaan ja sen jälkeen se on valmis siiloon. Rehun merkitys maidon tuotantoon on siis kiistaton. Mitäs säkkejä me näimmekään siellä tilalla, Virta? Maituri, Melli ja lypsytysherkku 17, herra komisario. Soitappa Vörmästölle maatalousministeriöön ja sovit tapaaminen Närväsen navettaan vaikkapa puolen tunnin kuluttua. Sano vaikka, että ammunta kiihtyy, tarvitaan lisävoimia. Ja me pojat ajetaankin nyt suoraan toimistolle. Onko Närväsen isäntä? Vermasto tässä maatalousministeriöstä päivää. Saimme juuri tietää, että siellä teillä päin liikkuu joku huijari, joka esiintyy minuna. Niin, Vermastona. Väittää tutkivansa tilojen maidontuotannon kasvua. Niin mehän kyllä tiedetään täällä, että teidän tilan kasvu on saatu aikaan raision rehuilla, maiturilla ja lypsätysherkulla. Aivan joo. Jos se huijari nyt kuitenkin näyttäytyy siellä päin, niin eiköhän anneta Kelmille opetus. Se on semmoinen riskimies, niin eiköhän se jaksaisi vaikka lapioida lantaa. Joo, niin tehdään. Kuulemiin.